Kuka heidät oikein menee? Jumalauta, mun pihalla. Milläs asioilla liikutaan? Hyvää päivää. No hyvää päivää teillekin vaan. Minä lähdin kävelemään tuon metsän takaa ja satuin näkemään, että tästä pääsee mahdollisesti tuonne päätielle ja en missään nimessä tarkoittanut loukata. Minä vain ajattelin, että olisin vähän oikaissut, kun... Että muiden pihoilla vaan kävellään. Anteeksi. Minä en yleensä täällä pihalla näe ketään ihmisiä. Sehän on oikein kiva. Minun reittini olisi kiertänyt tuolta mahdottoman kaukaa. Ja... Vittu minkä näköinen äijä oikeesti. Miten sä kehtaat edes kävellä täällä ton näköisenä? Ihmisiähän tässä kaikki ollaan ja eikös Raamattukin sano, että auta lähimmäistäsi? Sanoahan se Raamattu vaikka mitä. Eikö me nyt voitais sopia tätä niin kuin aikuiset ihmiset? Enhän minä muuta kuin haluaisin vaan pisteestä A pisteeseen B. Painu vittuun mun pihat nyt! Aha. Herra tahtoo tolle linjalle lähteä. No. Mulla on yksi aika vaikutusvaltainen kaveri kaupungin valtuustossa. Mitäs jos mä tekisin hänelle pari puhelua näistä sun laittomista pressuista ja roskalavoista pihalla? Oot sä tosissas? Aha. Yksi soitto multa. Sulta lähtee luvat, sulta lähtee tontti, sulta lähtee koko talo. Siis rupeat sä uhkailemaan mua mun omalla pihalla? No ei, tämä mikään uhkaus ole. Tämä on ihan puhdasta lakikirjaa sanasta sanaan. Ai oot sä lakimies? Mun muutamat kaverit on itse asiassa. Itse asiassa? Jumalauta! Sä oot se tossa lähikaupassa, sä oot siinä kassalla saatana. Välillä laitat hyllyyn tavaraa. En varmana ole. En ole mistään saatana hyllyillä. En ole. No olethan, ihan varmasti oot tossa sivassa. Missä sivassa? Emme asu täällä päinkään. Pehmosia puhutukko. Kyllä oot. Painu nyt oikeesti vittuun mun pihaan. Ei siis... Tästä saa tukko kuulla vielä. Voit olla varma, että seuraavassa naapuriyhtiökokouksessa otetaan tää sun törkeys puheeksi. Seuraava puheen aihe sitä. Sut karkotetaan täältä, saatana äijä. Minä en ole kaupassa ollut töissä, minä en mene kauppaan. Tules! Mitä sinä koske? Hei! Mitä helvettiä nyt? Päästä irti! Hei! Apua! Hei! Nyt! Irti! Nyt oot perillä. Terve menoa! Terve! Sä oot korttikielo mun siva! Joo, kiitoksia! Moi! Mikä äijä?